Siirry selaimella Seinäjoen lukion kotisivuille ja napauta sieltä etusivulta Moodle-linkkiä. Kirjoita tunnuksesi, joka on sama kuin esimerkiksi valintaohjelmaan. Jos et tiedä salasanaasi, niin klikkaa Unohditko käyttäjänimesi tai salasanasi -linkkiä ja toimi ohjeiden mukaisesti, jolloin saat koulun sähköpostiin uuden salasanan. Moodlessa napauta navigointilohkosta Kurssit, syötä kurssikoodi tai ainekoodi tai opettajakoodi ja napauta Hae. Napauta kurssilistasta kurssin nimeä. Tälle kurssille ei kurssiavainta vaadita, mutta jos tarvitset avaimen, kysy se opettajalta. Napauta lisää minut kurssialueelle. Seuraavan kurssin löydät parhaiten siirtymällä jollekin kurssisivullesi, jossa olet siis opiskelijana. Tämän jälkeen napauta sivun yläreunan Seinäjoen lukio-linkkiä. Syötä taas kurssikoodi, ainekoodi tai opettajakoodi ja napauta Hae. Napauta kurssilistasta kurssin nimestä. Muistathan lähtiessä kirjautua ulos Moodlesta. Oikeasta yläkulmasta löydät oman nimesi kohdalta pudotusvalikon. Valitse Kirjaudu ulos.